opiskelijan loppupuolella mä menin Nokialle töihin, oli 4,5 vuotta siellä user experience -tutkijana ja pääsin suunnittelemaan siellä ihan mahtavia juttuja. Sitten kun tuli aika etsiä uusia hommia, niin mä päätin hakea Goforelle. Kävin hassusti, mä laitoin toimitusjohtaja Timurille, pistin sähköpostia, se oli silloin Leville ja se forwardoi sen Erkille. Ja puoli tuntia myöhemmin Erkki sitten soitteli mulle ja tässä sitä ollaan. No sitten taas mitä mä oon nyt yli 4 vuoden aikana Goforella päässyt tekemään, niin ihan semmoista perus käyttöliittymäsuunnittelijasta matkan varrella kehittynyt tämmöinen konseptisuunnittelija ja palvelumuotoilija. Ja vastuun kasvaessa nyt on tittelikin johtava konsultti, että nyt pitää sitten johtaa kaikkia muita meitä 13 UX-suunnittelijaa ja samalla pitää vähän myyäkin. No mun viikko on kyllä aika monisäikeinen, mutta mä oon viimeiset 2 vuotta tehnyt liikennevirastolle semmoista tieliikenneprojektia, missä mä pääsen suunnittelemaan, miten suomalaista tieliikennettä ohjataan tulevaisuudessa. Ja mä pääsen tekemään niin kuin yhteistyötä tosi monen muun suunnittelijan kanssa. Itse mä vastaan on se lead designer, joka sitä pääsee suunnittelemaan, mutta siinä on useita kymmeniä tyyppejä ja siinä oikeasti tehdään jotain oikeasti todella mullista. Mua motivoi oikeastaan työssä se, että mä saan olla, mä usein sanon, että mä haluan olla semmoinen käyttäjien esisankari tai semmoinen esitaistelija. Se tyyppi, joka pystyy kuuntelemaan mikä ihmisillä, mitä ne tarvii, mitä ne toivoo ja selkeä mä voin sanoa, että hei, että mä pidän huolen siitä, että sä saat ton, mitä sä haluat ja mitä sä toivot. Ja pikkusen semmoinen sankarin viittauksen heiluun tuolla selässä, sen miekka. Joo, kyllä työssä tärkeää on se, että siinä pitää myös olla haastetta. Siinä jotenkin, että löytää koko ajan olevansa siinä jossain semmoisen uuden ja tuntemattoman rajamaastossa, mutta pääsee tekemään niitä, sitä, mitä itse osaa ja mitä haluaa tehdä. Ja suurin osa omista, mitä mä pääsen tekemään, on just siinä rajapinnassa, että pääsee niin kuin olemaan haastamassa itseensä vähän joka päivä. No ehkä siisteitä työssä on se, että silloin kun mä Goforelle tulin, mä en olisi ikinä uskonut, että töissä voisi olla näin kivaa. Se on aivan hämmentävää, miten se, että kun on älyttömän siistejä projekteja, älyttömän mukavia tyyppejä, kun nämä yhtäkkiä on ihan samassa paikassa, niin se on oikeasti ihan tajuton fiilis, kun aamulla tuut töihin ja sä tajut, että mä oon ihan oikeasti töissä täällä.